Space, the final frontier. These are the voyages of the Starship Enterprise and its continuing mission to explore strange new worlds, seek out new life and new civilizations, to boldly go where no man has gone before. Space. Eikö se tunnu siltä, että me ollaan niinku avaruudessa? Vähän on, kyllä. Mutta eikö tää paikka on jotenkin tämmönen vitu skifi? Mitä? Mihin sä oot menossa? Käpylä. No sit tossa suoraan päästä tän sitten. Mä tiedän sen hyvin, mutta mä niinku mietin sitä, niinku, että eikö tää paikka ole niinku utopia? No on tää. Se on tänään kello. Tysytti. Tit